niin, nyt lähdetään kuule mobiiliaan, kun siellä on ladakerhon kokoontuminen. Joku ladapäivähän se vissiin on talvitapaaminen, mutta ei pitää kovin talviset maisemat oo. Aika keväiset maisemat, mutta sinne ollaan menossa. Mobiilia tonne Kankasalalle, eli lähelle Tamperetta. Lähelle treetä. Sinne ollaan menossa. Varmaan 1,5 tuntia menee ajat tässä matkassa. Siellä nähdään. Mitä sanoa, että täällä ei kyllä talvesta tietoakaan tää paikka. Joku halus mennä ohikin perkele, mutta ei oo talvesta tietoakaan, missään mä oon. Jossain Pälkäneen kohdalla. Kohta Pälkäneellä, en tiedä, jossain kohtaa. Ei oo vittu lunta missään. Ehkä vähän on lunta, mutta ei paljon paskaa näkyy vittu vihreitä ruohoa saata. Vittu, helmikuussa vihreitä ruohoa, mitä helvettiä. Ei saatana. Pakko kyllä vaihtaa ne. Mä kyllä varmaan vaihdan ne kesärenkaat heti kun maaliskuu alkaa, niin silloin kesärenkaat alle. Se on laillista silloin. Tulipahan käyty tuolla ladakerhon talvitapaamisessa, ei siellä hirveesti porukkaa ollut, jonkun verran kumminkin oli ladoja siellä. En nyt hirveesti mitään kuvailu, vähän niin pari ladaa kuvasin siitä. Tai no oikeastaan kaikki ladoja, mitä siellä oli, niin kuvasin pääs videolla. Se ei mitään ihmeellistä kumminkin loppujen lopuksi. Semmosta tänään. Nyt mä menen ehkä joku Lahteen, käyn jossain syömässä ja silleen.